Perkele, kun ei tiedä miten munat keitää, niin pitää nokkea tätä juttua. Mitä vittua? Joo, me tiedetään tää. Täähän tehtiin jo. Heitä munaa 7 minuuttia. Mä sanoin, että se on 5. Mä sanoin, että se oli 5. No niin, kuulitte multa, se on 5 minuuttia. Se on 5 minuuttia se kananmunan keittoaika. 5 minuuttia. Se on 5 minuuttia. Nyt tehdään munavoita. Ei vittu, tää on valmiiksi auki jo. Fucking hell, mate. Oh my fucking god. Näin kato. Te kuoritte ne munat. Juuri näin. Ei vittunahan raakoi sisältä. Voi saatana. Voi vitu vittu. No niin. Mä sanoin, että se oli 5. Mä niin sanoin, että se on 5 minuuttia. Voi vittu. Tää ei ole. Mä sanoin, että se on 5 minuuttia.